No morjesta, se on suurleuka ja nyt kun on tämmönen lätsä päässä, niin se äänentelee sikaritestiä. Ja kaon pölliä olisi tarkoitus poltella, sillä katselin täällä humidoria ja no perhana, täältähän löytyy kaon Amerikasarjasta jotain ja kaon Maduro, mutta sitten tämmönen, kaon Kameruun, niin mennään tuohon saunalle kokeilemaan tällaista nätin näköistä pökälettä. On muuten aika tyylikäs tämmönen box pressed. Mutta ei se mitään, nyt on sikaritestissä. Kao Anniversaire 1968-1998 Kamerun Robusto. Pitkä nimi Robusto kokoiselle sikarille saatu aikaiseksi. Hemmetin nätti tämmönen todella box pressed tyyppinen ratkaisu. Siisti, melko kiiltävä pintainen. Toisaalta myös jostain kohtia tulee mieleen joku väkisin pusattu halpis sikarikin mieleen, mutta ei se mitään, kauton tunnetusta ollut ihan hyviä. Tää on ihan selkeästi Amerikan markkinoille suunnattu. Tässä on Nicaragua fillerissä ja binderissä, wrapperi on Kamerun ja tää on Perdomon tupakkitehtaus tehty Nicaraguassa. Mitä on tyypilliset robustolle 5 tuumaa ja rinki 50. Kylmiltään tää ei hirveästi tuoksu miltään. Ihan kevyttä tupakkia. Mutta ei juuri mitään. Mulla on tää pikkuporo ja vähän isompi poro. Tää on niin pieni tää hattu, että kokeillaan nyt ainakin ensin tällä pienellä. Jos ei se lähde vetää, niin sitten suurennetaan reikää. Poro uppoo tänne aika nätisti. Siihen tuli tosi siisti pieni reikä. Ja tuntuis vetävän. Kylmäs maus on mukavasti sellaista pientä kevyttä kesäiltaa ja aaltopahvia. Ja ihan ohut häivähdys sellaisesta, että pippuria on jossakin lähimaastossa. Eihän siinä muuta kuin sikari tulee, niin päästään kokeilemaan. 2004 Cigar Aficionadon arvostelussa tää on ollut sijalla 17. Saa nähdä paljon pisteitä antaa kapteeni Suurleuka. Mut se on aika kova lista, ettei se 17kaan nyt hirveen huono oo. Tosi hyvä alku, hei. Tää on ihan oikein pehmonen ja miellyttävä. Toi yksi kulma ei näköjään rannut tulta oikein. Nyt tosiaan voi kulmasta puhua, on niin kulmikas malli. Ja nyt jos puhutaan sellaisesta sikarista, joka on aika lailla tuonne Amerikan markkinoille suunnattu. Niin sehän tuo jotain muutakin meille mieleen kuin pelkän sikari, joka on kyllä hyvän makuinen, mutta janohan tästä tulee. Yllättävä ratkaisu, ei voi olla todellista. Oisko mitään pienet seitin ohuet siivut. Pitkästä aikaa oli muuten aika rankka toi työviikko. No rankka ja rankka, mutta semmonen, että sanotaan työn täyteinen. Niin kyllähän nyt Jaska Kola pitää sikarikaveriksi ottaa, mutta ehkä vaan tää yksi tänään. Katsotaan, maistuisiko ehkä jopa toinenkin, mutta ainakin yksi, niin pääsee niin sanotusti tunnelmaan. Ja tässäkin tää aamupäivä meni hommaillessa, niin mikäs siinä lauantaita on tässä vietellä sikari huulessa ja Jaakko Kola lasissa, josta se menee myös tuonne naamataulunkin. Voi pojat, se on hyvä. Amerikkahan on vähän sellainen paikka ilmeisesti noiden makujen suhteen, että siellä ei mikään ole minkään makusta, paitsi makeaa tai tulista. Katsotaan, löytyykö tästä sikarista mitään sellaista, vaikka tämä nyt onkin nicaraguanlainen, mutta alku on hyvin lupaava. Tosi pehmonen, mutta sellainen kuitenkin kaomainen viilto, mutta semmoinen terakkuus. Sanotaan, että terakkuus löytyy. Nenän kautta puhallettaisiin, niin se ehkä ihan vähän korostaa pippureita, mutta niin vähän, että saisi olla vahvempikin. Mutta ehkä niitä vielä tämä sikari tarjoaa. Tämä on vastaavan alussa ja katsotaan puolivälissä, minkälainen se on silloin. Vähän se meinaa olla lumista, mutta ei se haittaa mitään, kun kao on hyvä. Tässä on jonkun verran hieman tunkkaista kellaria, perustupakkia, jotain sikarikaupan aromeita, seetriä. Yllättävän monipuolinen, mutta kaikki maut on tosi mietoja. Musta pippurikin on
olemassa sellainen niin ihan typötyhjää mustapippuripurkkiä kävisi vähän haistamassa, niin se aromi, mikä sieltä teijäilee, niin saadaan tästä just, mutta ei varsinaista mustapippurin ihan selvää makua. Mutta tää on hyvä, hyvä tämmönen vähän miedompi välipalapölli. Kiva tämmönen alkuiltapäivän helppo nautintoväline, koska tästä voi nauttia. Tää on niin hyvä ja se on palannut koko lailla suoraan. Ei veto-ongelmia, terva-ongelmia, ei mitään. Palaa tosi nätisti. Voisin uumoilla, että puhutaan ihan helposti jostain 8 pisteen sikarista, mutta katsotaan mikä on lopputulema. Se on tullut kao tiensä päähän ja kyllähän se lähestulkoon kynsille meni. Hemmetin hyvä tasalaatuinen pölli. Ei mitään valittamista. Ehkä kuitenkin maku olisi saanut olla vielä pikkasen enemmän. Se ei ole kuitenkaan valituksen aihe, vaan se olisi ollut ehkä vielä lisätoive tähän. Tosi hyvin toiminut perushyvä pölli. Ei mitään aivan älyttömän säväyttävää ja tajuntaa räjäyttävää makuelämystä. Mut hyvä peruskao. Vähän saatiin loppuun makeutta, pientä hunajaa tuli. Ja valkopippuri nosti, kuin nostikin sieltä päätänsä ylöspäin, jotenka saatiin vähän sitä rotia ja enemmän luonnetta tähän. Luonne on sellainen, mitä me on monelta sikarilta toivonut. Mitä se luonne oikeastaan on? Se on vähän ehkä sellainen kysymys mulle ollut, että sen sikarin pitäisi näyttää, että se todella on sikari, joka maistuu vahvasti ja hyvästi. Mutta toisaalta mietokin sikari voi olla luonteikas. Ja tästä sikarista on luonne paljastunut kyllä. Se on melkoisen lempeä, lämminhenkinen ja mieto, mukavan makea, mutta onneksi lopussa hieman valkopippurinen. Tosi kiva tapaus ja kyllä se vähii käy ennen kuin loppuu. Se on toisaalta hyväkin, koska että sen on pystynyt polttamaan näinkin lyhyeksi, kertoo siitä, että ei se voi olla huono ja ei se olekaan. Nyt en tiedä, mikä näiden saatavuus mahtaisi olla näin leveysasteilla. Tämä on Amerikasta joskus aikanaan joku tämän ostanut ja jotakin välikäsiä on ollut matkan varrella aikaa mennyt varmaan vuosia. Ja sitten tää on aikanaan päätynyt meikäläisen kokoelmiin. Näitä on vissiin pari vielä jäljellä vai yksi? Yksi on ehkä jäljellä. Sitähän voisi joskus kokeilla tuossa vaikka pihalla, että se tuntuu kesäkuumassa, mutta tosi hyvä fiilis tästä jäi. Jos näitä löydät jostakin, polttele pois, et todennäköisesti tuu pettymään. Sopii varmasti aloittelijoillekin hyvän, mukavan miedon maun tähden. Heitetään pisteistä, eli ne vähän nousee siitä just sen valkopippurin ja luonteikkuuden löytymisen vuoksi. 8 epäilin, 8 se alkaa, mutta tosi hyvät pisteet. 8.80, eli tupla 8 tulee suorastaan tälle. Maukas pölli, tosi hyvä, kiva, ei liian pitkä, ei liian lyhyt, just sopiva. Nyt se on tosi kuuma jo, ja videon aika päättää. Ei muuta kuin hei, kiitos, että katselit tämän videon. Nähdään taas ensi pätkällä. Morjesta.